No niin, morjesta taas. Tämä pieni pätkä on nyt tarina siitä, kuinka minä vahingossa ehkä saatoin ostaa Mersun AMG GT. Pohjustus. Tein tässä tämmöisiä elitereissejä C3-luokasta ja sitten mulla on myös nämä 3 muuta autoa, eli täällä tosiaan löytyy tämä Ford Focus, joka on tehty C2-luokkaa ja siihen mulla on, niin kuin juuri näkyy tuossa toi cooldowni 13 minuuttia, juuri sain tehtyä yhden. Ja sitten mulla on 6.3, mulla on C3-luokassa, täällä on elitereissiä ja sama sitten C2-luokassa siellä on vielä 5 minuuttia cooldownia ja samalla mä tässä myös tein noita delivereitä tässä joutessani. Mutta nousin sitten levelin ja ajattelin, että mitä sieltä tulee. No sieltähän tuli tämä GT Mersu. Ja siitä rupesin katselemaan mun rahatilannetta, joka on tälläkin hetkellä 479. Mä ajattelin, no 300 tonnin auto. Minähän ostaa ja tässä se nyt on. Ja ensimmäisenä mennään lähimpää tunnin soppi, joka oli kyllä suhteellisen lähellä, koska tää maksoi vain 40. Ja niin kuin voidaan veikata, niin takavetonenhan jo on. Ja sit mä huomasin sen, kun mä tosiaan tein sitä 63C Mersusta nelivedon, niin mähän en siis pääse sillä enää noihin perus C3-luokan kisoihin, koska niissä auton pitää olla takavetoinen. Toki mä en nyt tiedä, miksi mä pystyn tuolla Focuksella pelaamaan, koska niissä kaikissa, missä mä menen, niin lukee tää takavetonen, mutta selkeästi nelivetonen on siis kielletty, paitsi eliteluokassa. Mä saan tehdä nelivetosena eliteluokkia, mutta en mitään muita, joka on vähän jännää, mutta the engine is the heart of the, niin tossa näkyy tommonen. No mutta mulla on nyt kuitenkin 2 autoa C2-luokasta, joista vain se 190 Mersun saan tehtyä C1-luokkaan. Ja sitten mulla on nyt 2 tällä hetkellä C3-luokassa olevaa autoa. Joten mä ajattelin, että tää voi olla ihan ok, jos mä pidän 2 C2-luokan autoa ja 2 C3-luokan autoa. Mä teen sitten kuvauksen ulkopuolella, mä teen niitä sitten. Mutta mä nyt ajattelen, että me nyt kuvataan tämmönen pätkä, kun mä katselen tähän kytkimen. Poltan siis rahaa kirjaimellisesti vaihteiston ja pidän takavetosena, koska muuten mä en pääse tällä mihinkään. Joka vähän harmittaa, että mä maksoin 20 siitä nelivedosta ja se ei tehnyt mulle yhtään mitään. Niin, tämä kevennyshän nyt nostattais aika paljon tätä auton potentiaalia, mutta mä en tee sitä. Mä ostan tähän isomman polttoainetankin ja en maksa 31 vielä. Tai no, mä saan joka elite-kisasta näitä 5, joten se, että mä teen näitä 6 elite-kisaa, niin mä saan tämän maksettua takas. Ja mä teen kaikista C-luokista tän niinku elite-kisan käyn läpitte, koska miksei. Niin, ja mä saan niistäkin elite-kisoista, voitan jonkun auton, niin todennäköisesti sitten kun mä oon tehnyt niitä C2-kisoja ja mä oon voittanut pari autoa, niin mä todennäköisesti niin siinä käy sitten sillä, että mä saan siitä C1-luokkaan parit autot. No mutta, pitäisiköhän mun investoida? Ehkä mä investoin, koska mä tiedän, että tällä autolla tullaan menee aina sinne C-luokan kärkipäähän, onko se 6 vai 7 vai oliko se jopa korkeampi. Mä tiedän, että Mä tiedän, että Dawn Warseen mä tarvitsen, tää auto on tosi kevyt. Mutta max speedi kyllä nousee sitten siihen malliin, että noin. Sitten mä tiedän, että suspension on tärkeä asia. Ui, se oli 42. Ui, kamala. Mitäs tässä on? Kamperia tulisi tosta enemmän ja durability. No, 0,05 paranee. No ne ero on niin pieni, että kyllä mä nyt vähän säästän noita ässiä, että jos jostain syystä sitä tarvitsee johonkin muuhun.
Noin. Nyt mulla on suspension body käyty läpi, vaihteisto käyty läpitte. Mutta sitten mä otan täältä. Täällä on saadaan vähän accelerationia nopeammaksi, kun otetaan vähän shifting speedia ja oliko täällä pohjalla sitten vielä joku? Transmission loose. Otetaan toikin sieltä sitten, niin ei oo väliä vaihteista. Sitten moottori. No, minähän en tosiaan tätä saa tietenkään C3 alemmalle luokalle, joten pysytään tässä C3-luokassa nyt alustavasti. Mutta katsotaan, mistä mä saisin eniten hyötyä. Täältä tulisi accelerationin nousis 0.1, toi huippunopeus 6 ja heppoja 27. No ehkä max speed ja acceleration ja tällä hetkellä mulla se tärkeimmät, eli 6 ja 1. 7 ja 1. Joo. Niin, täällähän nyt sitten jo. No, toi on vähän semmonen, että vähän semmonen kaksipiippunen juttu. Tääkin on vähän semmosia, nää on vähän semmosia, että jos mä pistän useamman näitä, niin sitten se vaikutus on isompi. Mutta kyllä mä lähden ehkä kuitenkin, että pistetään tänne. No. Mä tiedän, mä tuun kuitenkin investoimaan jossain kohtaan tänne. Niin se ihan sama, mä voin pistää nyt jo nämä. Toi nostattaa jo mut tonne luokkaan. C4-luokkaan nostattaa hänkin. Hän ei nosta mua ihan C4-luokkaan. Eikö se raja ollutkin 250 tuossa C3? Mä katon se. Juu, 250 on raja, joten mä en yksinkertaisesti pysty enempää tälle tekemään. En pysty myöskään ekun takia virittämään tätä millään tavalla enää. Nousee heti sitten, joo. C4-luokka. Okei. Nyt on todennäköisesti niin hyvä kuin voi vaan C3-luokassa tämä kyseinen olla. Mites tässä on, hei? 4-litrainen V8. MDA. Tää on vissiin, ehkä oletan, että Mersun oma. Mitä mä saisin nykypäivänä? LSS on vissiin se suurin V8-moottori. Se käyttäytyy muuten todella paljon eri lailla, kun se on 6-litrainen V8. Ois kyllä komiaa tehdä johonkin niin. Kevyin mahdollinen auto, mikä koko pelistä löytyy, ja siihen pistää joku ihan hullu, tiettekö? Hullu vehe. Mutta luonnollisesti vähän huijaa hiirellä. Tässä ei tosiaan oo enempää kuin toi. Miettikää se, että mä ostaisin pelin ehkä kevyimmän auton. Ja pistetään tämmönen sinne nokalle. Eikä siis tähän Mersuun nähden, niin tähän on siis vaan 29 heppaa vähemmän. Ja mä just tätä viritin. Niin periaatteessa tähän varmaan vakiomoottoriin verrattuna tää olisi ehkä ollut vähän tehokkaampi. Että ei siis niinku oikeesti ole paha. Accelerationi 0.2. Max speedi vaan 11. Niin miettikää toi LSS johonkin. Voisi olla aika vähän. Otetaan pientä soundcheckia tähän vielä ja mä sitten jatkan off-kameraa vähän delivereitä ja noita muita, niin keräilen vähän rahhea ja kaikkea muuta, niin on sitten mitä mällätä. Käydäänkö vähän... Mikäs mulla on täällä joku perkele sportit alla? No. Ehkä mä nyt... Ne on kuitenkin kulutettu.
todella tykkää driftata. Onkohan tää ääni koodattu ihan hyvin tää? Oho. Ihan mielenkiintoista. Montako vaihdetta tässä on? 7. Päästäisikö motorille? Missäs tässä on? Lyhin reitti motorille. Käydäs yhtäkkiä siihen. Ja jos mä otan tosta heti tiukan vasun. Läpsytelläs vähän. Okei, toi kertaa tuonne. Läpsytellään vähän itse näitä vaihteita. Ahitaanko taloudellisesti? Käytetään moottorijarru. Kuinkahan paljon tää liites? Jos mä ostaisin tähän ne basketrenkaat. Ehkä mä en viitti niihin kuluttaa. Se on joku törmäili. Koska mä pääsen isolle tielle, jos mä menen tuonne. Itse läpsyttelemällä. Mutta boosti on melkein 1.2. Vähän ylikin. Aika kova. Ei tää nyt yhtä tehokas oo silloin 190 Mersu. Mutta se on tietenkin tehokkaampi. Mä olin tehottanut sitä aika paljon. Oi. Nyt sattu. Juman kautta. Oho. Aha, mitäs tässä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Ei me. 166 ja tippuu vauhti. Nitroilla vähän kerrassa. Kerkee kerää nitroilla. Noniin, mutta hei. Kiitos tästä pienestä pätkästä. Todennäköisesti jatkan tätä kyseistä klippiä jollain toisella videolla, mikä olen ehkä kuvannut ennen tai jälkeen. Mutta joo. Seuraavaan videoklippiin, joka on kuvattu ihan eri ajankohtana kuin tämä kyseinen, joten kiitos. Mä ajattelin, että mä teen nyt tosiaan tämän viimeisen C3-sarjan tällä GT Versu. Se tuntuu ihan yllättävän kivalta autolta ajaa, mutta nyt meillä on kuitenkin pari muuta asiaa tehtävänä, eli esimerkiksi me voitais tahalteen tehdä tälle C190 Mersulle semmonen, että väärä nappi. Me mennään ensimmäisenä tuuninkiin, ja mä nyt maksan tästä tosiaan, mä en jaksa ajaa enää. Mä oon juman kautta koko aamusta asti tätä pelailla. Ja kellohan on nyt 17.23. Mutta tosiaan, tämä on nyt tämmöisessä
Elikkä mä installaan ton. Oho, ei ihan tota vie. Katsotaan, tehdään tolle installe, toi on install. Toi on install. Okei. Elikkä mulla oli tällainen setuppi oletettavasti. Ja tää nostattais C5 saakka. Onko mulla oikeesti tämmönen ongelma, että tää hyppää noin rajusti? Kato, mulla on täällä tämmönen. Ja AVDtä mä en tästä tee, koska sit mä en pääse noita peruskisoja, jos mä teen tästä AVDn. Minkähän takia mä en ole tätä ostanut tähän? En tiedä. Nyt minä ostan. Koska minulla on siihen varaa. Tehdään tämmönen pienimuotoinen. No. Noin ja. Se maksaa ässää. Oho. Tosta. Joo. No mä en nyt ihan ehkä noin paljon halua maksaa ässää siitä. Sitten. Isoin bensatankki. No, kyllähän me se ostetaan. Sitten tänne. Se maksaa pelkkää S. Ai kiva. No, maksetaan nyt. Tota S mä saan noista eliteistä ihan helposti otettua, joten tehdään sillain. Noin. Nyt tää on C3 puolella ja täälläkään ei pitäisi olla mitään paitsi noin jouset, mutta niitä mä en edes tee. Ja täältä mulla on kaikki on tapissa. Muutenko mä en mukaan jotain? En tiedä. No mutta. Parempaa mä en pysty. Sitten. Täytyy nyt miettiä, että miten mä saan tästä C4-luokkaan. Mun varmaan täytyy ostaa tähän turbo. Jolloinka pistetään vaikka toi. Ja näin me ollaan C4-luokassa, jos me tehdään näin. Todii. Ja toi melkein nostattaa meidät. Hetkonen, mähän muutin jotain muuta täältä. Installe ton. Ai, tää parantaa mitä näin paljon. Entäs. No. Pistetään toi. Mä varmaan saan upgradeattua tätä jotain. Joo. Painetta me saadaan nostettua vähäsen. Noin. Parempaan mä en pysty tällä. Noin. Ja tämä kyseinen auto on nostettu nyt C4-luokkaan. Sen verran mitä mä nyt osaan räpeltää. Sitten meillä on tämä. Ja tämä me voitais myös tehdä semmonen peliliike, että pistämme tästäkin semmosen C4-luokan auto. Mutta katsotaan nyt ensin, että mulla oli täällä kaikki. Oli. Ei ollut. No nyt on. Ja tää nostattaa meidät jo C4-luokkaan. Noin. Sitten. Transmissioni ei ollut edes paras. Oho.
Mutta mun täytyy nyt pistää tästä taas takavetonen. Sitten mun täytyy ottaa tyhjää tuolta pois. Ja mä en saanut edes muutettua. Sitten. Oliko mulla täällä... Kato. Juu. Mä saan tuolta otettua vähän lisää paineita kun nostetaan. Mutta ei tehdä itse asiassa sitä vielä. 84. Tohon mulla ei se riitä ässät. No. Voi perhana. Eikä edes tohonkaan. No mihinkä mulla riittää ässät? Tuo. No, kyllähän me semmonen tehdään. Mitäs muuta? Ei. Ah. No sitten. Paine täysille. Ja sieltä torkua haikkia enemmän. Noin. Sitten. 5,3 sekuntia 100 CV 305 on maksimi huippuut, joten pidetään noin mielessä ja katsotaan, oliko siinä 190 Mersussa jopa parempi. En usko, mutta tosta noin ja nyt mä edun taas waypointtaa. Maksaan tosta 760, se ei mitään järkeä. Ja 5,270. Meidän C-Mersu menee aika paljon lujempaa, mutta tämä silti kiihtyy yhtä nopeasti 100. Joten toinen vaan menee vähän lujempaa. En usko, että se on ongelma. Sitten, jos me ollaan tällä C4-luokassa, me ollaan C3-luokassa niin me voidaan mennä C4-luokkaan tänne. Ja maksaa tästä 5 tonnia. Mutta ei mennä C4-luokkaan ennen kuin ollaan... Niin. Me voidaan valita tälle, että mennään vaikka hänellä tuonne. Maksetaan siitä 10 tonni. Oliko täällä vielä 3. C4-luokkaa? On. Meillä on just sopivasti 3 autoa ja 3 C4-luokkaa, mutta meidän yksi autoista on vielä. Mä tajusin just nämä. Meillä on yksi autoista on vielä käy C3-luokkaa ja se on tämä GT Mersu, jossa itse asiassa ei taida olla minkäänlaista korisarjaa. En mä oo pistänyt. Tehdään tälle heti muutos. Herra Jumala, kun maksaa tonnin taas pelkästään matkustaa tuonne. Noniin. Sitten body kit. No, totta kai se on tuo. Mitäs meillä on täällä vaihtoehtoja? Tossa näkyy vähän moottoria. No kyllä toi on nätin näköinen. Toi on kivan näköinen. Toi maksas 4. Toi meillä on. Kyllä mä... Tolla mennään. Ei, kyllä eteen pitää nähdä. Mä en rupea pimeällä ajaa ilman ajovaloja. Mustat vai? Kyllä me noilla mennään. Ei me taidota kyllä 7 maksaa tästä helvetillisestä lintulaudasta. Locked by another body kit. Tollahan me sitten mennään ja totta kai noin kaaret pitää olla ja panteella ei tee mitään muuta kuin että Xää vaan ja maksetaan itsemme kipeäksi tästä.
Paint Shop. Tämä on oma vihreä on aika hyvä. Sitten me mennään sillä. Sitten täällä on stylingia vielä. Ja mä tiedän, että täällä on jossain ne nitro-efekti. Mennään tolla. Täällä ei muuten... Niin, hei, täällähän on... Kyllä me noilla mennään. Aha. Nyt painettiin vääriä nappeja. Tolla toi. Totta kai. Ai niin, väri pitää vai laittaa tietysti. Kai me mennään tuolla simplillä. Ja paremmat jarrut tietysti ja penkkejä mä en rupea noita muuttaa, joten me menemme tällä. Ai että kun ollaan köyhiä. Oi että.